siinä. Nyt on taikina noussut. Pääsee leipoa pullia. Mä ajattelin laittaa ne tämmösiä, ne oli vissiin viinerivuokia, niin ajattelin siihen niitä laitella. Pitäisköhän niitä muuten vähän jo valmiiksi tänne levitellä. Se voisi helpottaa sitä sitten. No niin. Pitäisköhän mun laittaa esiin jo pieni hetki. Mä laitan tän, niin mä en sotke ihan niin paljon vaatteita. Eli nyt mä oon tehnyt noi porkkanakakut valmiiksi ja kaikki täytteet ja päälliset on valmistellut. Ja nyt mä leivon tosiaan nämä vähän niin kuin korvapuustimaisesti nämä pullat ja siihen tulee sitten väliin tämä itse tehty mantelimassa. Tässä oli kuorimattomia manteleita rouhittuna ja ne piti paahtaa ensin uunissa ja sitten siihen tuli tomusokeria ja mitähän muuta. Niin nämä tulee sinne väliin sitten, tänne pullan väliin. Muru teki mulle pullataikinan valmiiksi, niin mun ei tarvinnut sitä nyt tehdä ollenkaan. Laitetaan vähän tuohon tuosta alustaa meille. Hienosti nousi, oi että! Tästähän mun ihan vaan puolittaa täältä. Noin. Tuo voidaan laittaa siihen vielä liina päälle. Kyllähän tässä näköjään leipoessa menee ihan sitten koko päivä, jos vähänkään enempää haluaa leipoa, niin kaikenlaista väsäämistä on kyllä. Nää kun saa paistettua, niin sitten on enää koristelut, vaan niin kuin, mitä pitää tehdä, niin pääsee siihen hauskaan osuuteen myöskin. Musta se on niin, aina se visuaalisuus on tärkeää, että muista joskus nuorempanakin, kun piti jotain ystäville jotain illaistujaisia, niin jotenkin mulla oli aina tärkeää se, että miltä näyttää ja kaikki se kokonaisuus ja näin, että aina olisi niin kuin joku idea siinä, mitä tekee ja mitä tarjoilee ja miten ne laittaa ja miltä ne näyttää ja sillain. Itse asiassa taas yhdistän vaihteeksi kaksi eri reseptiä. Mä just jäin miettimään, kun mantelimassa oli tuossa yhdessä ohjeessa, mistä mä tämän kekkasin, niin oli niinku sellaista kaupan, joka kaulitaan ohueksi levyksi. Ja sitten mä nappasin toisesta ohjeesta taas tämän itse tehdyn kuulemma tosi herkullisen mantelimassan. Niin nyt mä mietin, että miten mä tämän levityksen niin kuin hoidan. Ehkä mä vaan jaan tämän puokkiin tämän mantelimassa ja levitän ihan vaikka sormin tonne levyn päälle. Katsotaan, miten tässä käy. On se kyllä kumma, kun pitää aina keksiä jotain. Ei voi tehdä niin kuin just ohjeen mukaan, että aina pitää vähän itse väsätä jotakin. No, katsotaan. Levitän tämän tänne näin. Ihan sormin nyt. Sitten saa pestä sormet ennen kuin pääsee leipoilleen. Oi vitsi, tää tuoksuu niin hyvälle tää mantelimassa täällä, että apua. Joo, tätä ei ihan niin kuin levitetä sillain. Kaulimalla. Noin. En kestä, tää tuoksuu niin hyvälle jo tälleen tää mantelimassa. Siis tässä ei ole nyt sitä karvasmantelia, vaan tässä on se aito manteli. Tää on ihan erilainen kuin semmonen perinteinen mantelimassa. Nyt mun täytyy varmaan käydä pesää sen kädet, että mä saan tän rullattua. Pieni hetki.
Thank you.